Hänellä on loppunopeus 180 kilometriä tunnissa. Loppuaika 7,195. Markus Viitonen sen sijaan 152 kilometriä tunnissa loppunopeus ja 8,1. Sinne loppuun näköjään heitettiin oikein kunnon sauhut sitten japanilaistenkin osalta. Sen sijaan täällä päässä jo Amerikan mallit sauhuttelee renkaita lämpimiksi. Sitten ajetaan autot kohdilleen, eli voitte katsoa tuosta niin sanotusta joulukuusesta. Siellä lukee ylhäällä Restake ja Stake. Se ovat valot, jotka kertovat auton olevan kohdillaan täällä anturoissa. Punainen valo tarkoittaa tietysti varas lähtöä, vihreä valo on se, jolla lähdetään liikkeelle, ja nuo muut ovat vaan sillain kuskin häiritsemiseksi. Ja rupeaisi sanat tulemaan ulos. Autot ovat viivassa kohdellaan, ei muuta kuin valot alas. Ja siitä lähtee. Ja nyt täytyy varoittaa jo valmiiksi, nimittäin jos ei vielä ole kuulosuojia korvissa, niin nyt kannattaa laittaa sinne. Siellä on 2 oikein metelirautaa liikenteessä. Kannattaa varoa muuten siinä ihan lähtöviivan tuntumassa. Sieltä voi lähettäjän vaikut lähteä liitämään korvasta. Kova touhu. Niin, hyvältä jälleen kuulokin palautumaan liikkuidaan. Katsotaan vähän jälleen sitten tilannetta kaaviosta. Kuljettajien osalta Joni Peippo on siellä numerolla 1, täyttänyt nopeimman ajan 7,67. Artturi Eskola toisena ajalla 8,056. Ja äskeisestä Autokangas Kimmo veti ajan 9,84 ja Jori Eevala 8,183. Hänellä on loppunopeus 143 kilometriä tunnissa. Tässä vähän Vähätälän tyylinäyteen annetaan hänellekin aplodit. Ette ole äsken paikalla, kannattaa pitää kuulosta huolta. Kimmo Hautakangas, otetaan Hautakankaalle aplodit.